Tuntuu jotenkin aavemaiselta tyhjässä hallissa, sähköt päällä ja koneet käy tyhjän panttina. Mutta se johtuu juuri siitä, että kun lähtö tulee, niin ei oikein kukaan tiedä enää missä vaiheessa mennään. Ja eräänlainen sekavuustila vallitsee. Tässä tapauksessa on selitys, että tyhjentyminen tapahtuu jo talven aikana. Nyt on jo kesäkuu ja koneet pyörii lämmöt päällä täysillä, koska täällä ei ole enää ketään vastaavaa. Paikka on vailla hoitoa, mutta koneet vaan jatkavat käyntiään.